behind me! Ow! Did anyone see that? Yep. Valkoisia? Ei, vihreät. No. Ei huonompi jaak. I'll take it. Punainen, valkoinen, mikä? Valkoinen. Badass little outlaw. Nice kill, man. This or that? No, tää tuo tehtävä laseripiste valmiiksi. Oh, there's more than one button. You'll have to input the correct sequence to shut off the flow. A smart vault hunter like you shouldn't find that too hard. Mitäs se tuli? On ehkä vähän huonossa paikassa. Ikävässä paikassa. Attention, breathable atmosphere. Tekalla kerralla kun mä tätä teen, niin mä vaan vensin kaksi vipua ja se meni ohi. Vastus on oikein puolimmainen ja tämä keskimmäinen sitä aloitus hommasta. Tai alkuasettelmista. No niin. What are you doing? Turn the pumps off. I'm trying to save the cuties, not drown them in more effluence. Mä oon tähän saa sitä ihan alkujärjestyksen kanssa. Eikö toi ole se? Mä eikö nää niinku vuorotelle. Voisi siinä reunalla oli vihreät. Mä muistan, että se loppuu tähän justiinsa se... ...pusle. Ei minun tarvinnut tätä viimeistä kyllä päättää. Ai. Se oli vaan tää keskimmäinen tämä viimeinen tästä päästä. Alkoi asetelmissa. Missä? Noin. No niin. Aina piti kääntää pois päältä. Niin. Yleensä pitää kaikissa vääntää päälle. No jos totta puhutaan, niin itekin vääntin kaikki vihreille oli silleen, miksi tämä ei nyt toi? Lisää valkoisia pyssyjä. Should be able to freeze most creatures and people solid if you do enough ice damage at once. Then, one good wallop and you'll shatter them. Give it a try if you're up for it. Nah, sounds like something big is in that container. That's it! Stop that one! It's getting away! Get it! Get it! One's even more disgusting than the smaller ones. Kill it. Hack it to pieces. Bullets. Kill. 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 Ebin hippi on Ebin.
Well, another productive day for the Liberation Front of Concordia. Nature triumphs once more. And if I've learned anything, it's that nature always wins. Come back and I'll see you seuraavassa kentässä jatkaa tätä hommaa vielä. Niin tuonempana. Tuolla on se grinder vielä. Mä oon tarkeutun pidästä. No okei. Okay. Kyllä joo. Reservest siis, moi. What? Mm. Mikä tässä olisi paras klassi, niin pelata Snapperi? Se kysyy. Kuka kysyy? Paras klassi Snapperille. Hyvä kysymys. Ainakin aika paljon tota kryttipanuksia saa kyllä tuota. No, niissäkin saa kyllä. Mutta Wilhelm myös. Niin, ja niin Wilhelmillähän olisi vielä sitä zoomin parannusta. Niin, oli sinnes. Ainakin tarkkuuden parannuksia oli killskillin. Jep. Ui! Ui! Elä ammu! Nyt on paha. Wilhelm, mitä on isoa? En osaa sen tarkemmin sanoa. Tämä peli ei kyllä ole mihinkään vitun snaippaamiseen, koska se on turhaa, mutta että no. Tähän sä ostettiin se kaverin kauppa PS3 ja pelataan split screen, mutta se on pettynyt, kun ei ole sniper classia. Facepalm. Nice. Now, get to a safe distance, set that detonator, and we'll be good to go. That's probably far enough. Nice. Now blow the charges. Oxygen levels at 50% and dropping. Great. Now come on back and let's get this grinding show on the road. Mikähän täältä mahtaa löytyä? Näyttää ainakin ihan mielenkiintoiselta paikalta. Niin te ootte täällä käynyt aikaisemmin vai? Ei me olla hirveemmin ole tutkittu, kun ollaan käynyt niin kovassa alilevyys täällä. Kuten huomaan, tää vihuja riittää ehkä 2 kappaletta. Eikö hei tällä lisää torkkei? Se vaihtuu. Pitikö näitä torkkeja tappaa tietyllä tavalla vai? Pitää sillä vitun laserilla. Aa. Onko taas siis joku? Edelleen on joku. Hop. Mistä vitun titaanista tuon putoskille? Vitun kestävää terästä. Nihi. Tos ois autos. Tää vitun sokeritaukkia tämä on. Nice
Vault Hunter. Swing by. I've got another fantastic idea that's both constructive and destructive. Plus, I need to reward you for being my shooty smashy assistant. Ah, ups, saatana. Autos kiinni. No luulisin, että meillä on nyt 9 valkoista asetta kasassa. Tää on hieno tämmönen jää vitsi. Cryo via river. Ehe. Oh. Swag man. I'm the swag man. Ei saatana. Sorry. Ette saa. Ei sitten. Tuolla on joku reikä. Mennään reikään, koska se on iso ja reikä. Mä löysin täältä arkun. Mistä? Jaa, arkku täynnä paskaa. No tulee pois paska-arkulta. Mennään reikään, koska reikä kuulostaa paljon mielenkiintoiselta. Tässä on reikä. Menen läpi reijästä, oho. Pikkusen jäi lyhyeksi. No, ei nyt voi olla näin vaikee. On se. Häpyä, ei ku siis happea. Siinä lepasi kuikka. Eridiumia. Pitääkö vielä käyttää tätä myssyä? Saako jo vaihtaa? Ihan sama vain sit. Jee. Ohoho. Trololo. Ai, minä luulen, että tämä on paha paikka tämä lattiasysteemi. Mihin se ruumeet? Täh! No helveti iso eridium palikka ja sinä vaan meinat lähti silleen, ai joo. Niin tämä on. Nytkö vasta huomasin? No minä katsoin aluksi, että se on joku vitun seinä. Normaali seinä. Eikö tuo vähän niinku semmonen Minecraftin portaali? Hui saatana! Ajattelin sitten se olisi saanut vaan säriin, mutta...